Päivää motherfucking katsojat. En huomannut, että olitte siinä. Raikasta kesäpäivää vai kuinka? Onks nyt torstai vai torstai? Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten jäätelö. Ja yksi erityinen jäätelö, mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi jäätelö. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämä risaiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidl. Ja ostan sieltä Mars 9. Not 9, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Leipää. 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 Ketsuppia. 2 kappaletta Mars Instant King Lee nuudeleita. Maku. Snickers! Kana. Sitten saavuttuani pakastealtaalle. Löytyikö jäätelö? No vittu ei! Saatana perkele, mä oisin ollut mun jääteleitä! Mä en saanut mun jäätelöitä! Onks enää mitään järkeä missään? No vittu ei! Mars jäätelöpatukat 3,70! Vitus! Mars, näitä ei voi edes syödä! Vittu! Mistä mä saan mun ketsuppi jäätelöitä? Äiti! 6 ketsuppi jäätelöä! Muuten ei hyvä heilu! Vittu! Ketsuppi jäätelö! Mars jäätelö! Lasse! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Ei ainakaan jäätelö. No vittu ei!